Smörgås! Taas meikäläiseltä video. Herra Jumala, johon näitä tulee kuin sieniä sateella. Tuossa kun mä pari vlogia sitten sanoin, että mä ajattelin mun kesälomalla tehdä niin paljon videoita kuin vaan ikinä niin kuin haluan tai pystyn. Oikeastaan haluaminen on ehkä se oikea sana siihen. Niin se ei tietenkään tarkoita sitä, että mä niin kuin teen tälle kanavalle niin kuin joka päivä yhden videon. Koska jotenkin musta tuntuu, että semmonen niinku, jos mä oon sidottuna johonkin semmoisen, että mun on niinku tehtävä tämmönen niinku putki, että joka päivä on tultava jotain, niin se on vähän semmonen niinku semmoisen inspiraation ja semmoisen mielekkyyden tappaminen. Että jos joku päivä on semmonen, että okei, nyt mä en jaksa tehdä mitään vlogia, niin sit mä en tee silloin vlogia. Jotenkin paljon mielekkäämpää pitäisi touhu sellaisena, että tekee niinku just silloin niinku tuntuu siltä. Niinku nyt on esimerkiksi ollut todella loistava fiilis tehdä videoita pitkästä aikaa. Ja se on vähän semmoinen fiilis, mitä mä oletin, että mä en enää ikinä tuu saamaan, koska mulla oli tuossa viime talvella ja nyt alkukeväästä vähän semmoiset fiilikset, että mä olisin voinut lopettaa koko videoiden touhun. Mulla oli ihan tosi lähellä, että mä olisin vaan niinku sanonut, että sori, se oli tässä. Mä en jaksa enää tehdä mitään. Ja mä olisin samalla lähtenyt Twitteristä ja sun muualta sosiaalisista medioista ja kadonnut vaan niinku olemasta. En tietenkään olemasta, mä olisin totta kai jatkanut mun elämää, mutta niinku, mulla oli semmoista fiilikset, että mä en jaksa enää. Ja siihen on muutama ihan todella simppeli syy. Syy, mikä sai meikäläisen tommosiin fiiliksiin. Mä tein tossa, mä en muista kauan siitä, mutta joitain kuukausia kuitenkin mä tein viimeisimmän NES-retkujakson siitä Rock and Bullwinkle Gameboy-pelistä. Ja mä tein sitten siihen samaan syssyyn ton siitä Crash Dummies-autosta myös sen videon. Ja se oli vähän niinku, mä tein niinku pitkästä aikaa niinku semmoista NES-retkua. Niin se oli vähän semmoista niinku puista itselle. Et sen tekeminen oli vähän semmoista, että mä en tehnyt sitä niinku semmoisesta suorasta intohimosta siihen touhuun, vaan se oli lähinnä semmoinen, että tehdäänpä nyt video, kun sitä odotetaan niin paljon. Ja varsinkin kun retkukanava on vähän sellainen, että siellä on hirveän moni se ihminen on sitä mieltä, että mä en saisi tehdä sinne mitään muita videoita kuin niitä NES-retkuvideoita. Ja mä tein sen ja sitten mä tein, ennen kuin mä olin edes julkaissut sitä, niin mä olin tehnyt myös sen Crash Dummies-videon, mutta mä vähän niin kuin pitelin niitä. Et mietin, että kumman julkaisen ensin ja millaisella aikavälillä mä julkaisen ne sitten. Ja mä julkaisin ensin sen NES-retkujakson, koska mä ajattelin, että jos mä olisin julkaissut sen Incredible Crash Dummies-videon ensin, niin se olisi tullut vitusti niitä ruinauksia, koska on uusi NES-retkujakso YMS. Ja mä päätin julkaista sen NES-retkujakso ensin. Ja sitten kun siihen marmatetaan, että intro on liian pitkä. Intro on ollut perkele 4 vuotta yhtä pitkä. Se ei ole saatana muuttunut yhtään mihinkään tässä viimeisen 4 vuoden aikana. Niin mä flippasin pöytiin, mä oon aivan vitun sama, että nyt ei jumalauta, siis jos niinku mistään muusta ei keksitä nillittämistä kuin jostain vitun introsta, mikä on ollut niin pitkä jo niin vitun monen vuoden ajan, niin mulla vaan naksahti päässä, että aivan vitun sama, mun ei olisi tehnyt mielessä julkaista sitä Incredible Crash Dummies-videota, mutta koska mä olin tehnyt sen Netretku-videon ennen sitä, ja mä olin sen tehnyt vähän silleen niinku pitkin hampain, pitkin kynsä, miten se sanotaan, vähän niinku hammasta purren. Ja sit mä olin saanut siitä niinku semmoista, okei, tää olikin ihan mukavaa tää. Tää olikin ihan siisti homma. Niin se Incredible Crash Dummies, ulkomaalaiset sanat ei nyt oikein sovi mun suuhun. Niin se video, sen tekeminen tuli taas niinku niin puhtaasti taas siitä rakkaudesta ja halusta tehdä. Mä olin saanut niinku rikottua sen jään siinä sen Rocky and Bullwinkle-videon parissa. Mut mulla oli niin paska fiilis, siis mä dikkasin siitä videosta, siitä leluvideosta. Mä olin se, että voi vittu mitä paskaa. No mä kuitenkin julkaisin, koska mä olin siitä niin fiiliksissä. Ja mua vitutti niin saatanan paljon. Siis niin paljon, mä olin ihan valmis, okei vittu, aivan se ja sama, että nyt loppuu. Mä en jumalaut jaksaa enää. Et jos tää on tätä, että mä en saa niinku omalle kanavalle tehdä mitä mä haluun, ja sitten kun mä teen semmoista, mikä miellyttää niinku suurinta osaa sitä, joka on niinku tilannut meikäläisen, ja sit valitetaan jostain vitun introjen pituuksesta ja sun muista pienistä asioista, niin mä ajattelin, että onko siinä mitään järkeä? Minkä takia mä teen niitä? Mutta tässä kuitenkin mä sitten funtsin paljon asioita, mä en viittinyt
tehdä mitään hätäisiä päätöksiä, että miten mä tämän asian kanssa toimin. Ja kelailin hyvin pitkään ja hartaasti. Mulle tuli siis semmonen, siitä vielä niin kuin vähän aikaa eteenpäin, niin mulle tuli totaalinen kyllästyminen, että mä en olisi halunnut tehdä niin kuin yhtään mitään. En pelimurusia, en vlogeja, en mitään videoita. Ja mä sitten aloin miettimään tätä koko, no ei nyt ihan viittä vuotta, melkein viittä vuotta, mitä mä oon niin kuin YouTubeen tehnyt videot. Mä oon tehnyt ihan niin kuin ala-asteesta asti tehty kavereiden kanssa leffoja. Ja sitten kun sain ensimmäisiä videokamerat, kun oli nuori, niin silloin tuli kuvaltua kaikennäköistä hullua ja tyhmää ja semmoista. Mutta niin kuin videokuvaus on ollut aina se mun elämän juttu. Vaikka mulla ei ollut silloin aikoinaan mitään katsojakuntaa, niin se on silti ollut mulle se juttu, ja mä oon tykännyt tehdä sitä. Ja mä aloin miettiä, että mitä helvettiä mä alan tekemään. Mitä mä olisin tehnyt sen 5 vuotta, jos mä en olisi ikinä alkanut YouTubeen julkaisemaan mitään Nesretkujaksoa. Mitä mä olisin tehnyt sen ajan? Mä mietin, että mä olisin todennäköisesti vaan ryypänyt itteni hengiltä. Mä en olisi mitään muuta tehnyt kuin duunia, viikonloput armoton dokaamista. Ja aina kun pääsee duunista, niin mitä mä olisin tehnyt? Mulle ei vaan tuu mieleen, mitä mä olisin tehnyt. Et käytännössä tämä harrastus on kasvattanut mua niin helvetin paljon ihmisenä. Se on tuonut mulle niin paljon kaiken näköistä. Ja sitten kun vielä, mä en ole ikinä kattonut muiden videoita. Siis mä en ole ikinä ollut se tyyppi, että mä tykkään katsoa videoita. Mä oon ihan pennosta asti mulla ollut se videoiden teko fiilis. Mut mä en ole oikein niinku dikkaillut katella muiden ihmisten tekemiä videoita. Mä oon tosi huono. Siis mä oon kattonut niinku muutamia sieltä täältä, mutta mä en ole ikinä ollut semmonen, että joka päivä, että okei, jes, että mä odotan nyt siltä ja tältä ja tolta uutta videoa, jes, nyt ne on tullut. Mä en ole ikinä ollut tollanen. Et mä oon sattunut randomisti katsoa näitä mun kavereita, että on tutustunut johonkin YouTubetta ja niistä on sattunut katsoa, että okei, katsotaan millaisia videoita ne tekee, silleen, ihan jes, mutta en mä näitä halua katsoa sen enempää. Mä oon ollut semmonen tyyppi. Ja nyt tossa niinku viime aikoina, mä en tiedä, mä oon jotenkin jäänyt niinku koukkuun. Mä oon innostunut todella paljon katsomaan muiden ihmisten tekemiä videoita. Ehkä siinä on niinku suuri osa, että tää koko suomiskene on lähtenyt niin roimaan nousu, että tuolla on niin paljon upeita videoiden tekijöitä ja niissä on todella paljon irti niistä videoista. On isoja nimiä ja mä dikkaan erityisesti semmoista pienistä nimistä myös todella paljon. Mä tykkään katsoa semmoisia ihmisiä, millä on niinku reilusti alle 1000 subaa tai muutamia satoja subaa ja mä tykkään ehdottomasti katsoa myös semmoisia tyyppien videoita ja miksi ei? Minkä takia se pitäisi aina olla silleen, että pitää katsoa just niitä supersuosituimpia? Mä en ymmärrä sitä. Ehkä siinä on se, että massa on todennut tämän hyväksi, joten silloin mä voin myös itse uskaltaa tykätä tästä. Mutta sitten taas tällä tyypillä on 150 subaajaa. Niin mitä mieltä mun kaverit on, jos mä nyt tykkään tämän tyypin videosta, jos mä katon näitä? Et jos kaverit ei tykkää tästä, niin silloinhan mä voin jäädä vaikka porukasta ulkopuolelle. Mä en tiedä, onko tommosta. Mä en itse ajattele tolleen, niin mä en tiedä, onko tommosta, mutta se voi olla jotain tollasta. Mut kuitenkin. Niin mä innostuin tosiaan katselemaan muiden ihmisten videoita. Ja sitten mä Twitterissä eksyin Kulmalan Iiron, tai Groupin Iiron Twitter-sivulle. Ja siinä hänen infoboksissa, missä niin kun lukee jotain läpyskään, siellä luki, niin kun, että rakkaudesta videokuvaukseen. Ja se oli sitä aikaa, kun mä ite olin silleen, että niinku vitut videoista, aivan vitun sama. Mä en jaksa enää tehdä niitä. Mä olin niinku niin pohjalla. Ja mä näin sen rakkaudesta videokuvaukseen. Miten ikinä se olikaan, jotenkin tohon tyyliin. Ja mä aloin ite miettiä, että hetkinen, mä muistan ne ajat, kun mä olin itekin rakkaudesta videokuvauksin. Mä hengitin ja mä elin videokuvauksella ja se oli se mun juttu, mä rakastin sitä. Ja silloin se iski muhun, että nyt perkele. Mitä mä teen mun elämällä? Taijaks mä oikeesti viedä sen siihen pisteeseen, että se yksi ainoa asia, mistä mä ihan oikeesti nautin, niin mä jätän sen tekemisen vaan sen takia, että niin kun jotain muutamaa ihmistä kiukuttaa se, että mä teen vääränlaisia videoita tai mä en tee just niitä videoita, mitä joku ihminen haluu just katsoa pelkästään. Noi on mysteerisiä asioita. Se, miten ihmisaivot toimii, on jotain todella outoa. Jos sulla on joku video, mihin sä oot vaikka käyttänyt paljon aikaa, siis ihan uskomattomia tunteja aikaa, ja sä jotenkin niinku tunnet sen, että sitä ei arvosteta sitä työtä, vaan halutaan koko ajan lisää niitä samanlaisia, että vitun väliä siitä jätkästä sen videon takaa, kuka sen on tehnyt, vitut väliä, että kuinka paljon se on käyttänyt aikaa siihen, kuinka paljon se on uhrannut jotain omaa siihen, että vitun väliä.
Ja toinen, että siitä ei saisi missään nimessä se tyyppi saada mitään korvauksia. Ei niinku, videoilla ei saa tehdä yhtään rahaa, kun pelätään sitä, että se ihminen voi jonain päivänä vaikka tehdä elantonsa sillä. Se olisi vitun kauhea asia, kun minä joudun käydä töissä ja tuo tyyppi, kenen videosta minä tykkään, mä katson niitä joka päivä, niin hän ei missään nimessä saisi niinku tienata elantonsa sillä. Niin kaikki nämä asiat on vaikuttanut vitun negatiivisesti meikäläiseen. Mutta nyt mä oon ajatellut silleen, että aivan vitun sama. Aivan vitun sama. Et nousee vaan sen kaiken paska yläpuolelle ja tekee just sitä, mitä haluaa. Tekee just niin, miten itse haluaa. Se oli semmonen niinku aivoja piristävä ja mielialaa kohottava kokemus silloin, kun mä kävin noita asioita läpi. Ja niin, tässä sitä nyt ollaan periaatteessa, että mä oon saanut semmosen siistin kipinän taas duunalla näitä videoita, mikä parasta, että mä oon koukussa muiden ihmisten videoihin. Mä innolla aina, kun mä himassa oon, mä oon saanut vaikka syötyä tai jotain, niin mä laitan jonkun videon päälle. Tai siis samalla, kun mä syön, niin mä katson jotain videoita, mitä mä en oo koskaan aikaisemmin tehnyt. Mä oon striimimies ollut aina. Mä oon tykännyt katsoa paljon striimejä, koska striimit on vähän niin kuin se on ns. Livenä, että se tapahtuu siinä hetkessä. Mä sanon sen takia ns. Livenä, koska vitun Twitchissä on nykyään se joku vitun puolen minuutin viive. Tää oli jumalauta kannanotto, vitun Twitch, tossa on teille. Niin, että mä oon niinku todella fiiliksen tällä hetkellä YouTubesta. YouTubettaminen on se number one, vaikka näytinkin numero kakkosta, mutta se oli semmonen piismerkki, niinku Super Mariokin näyttää piismerkkiä joka kentän jälkeen. Mä tapoin vitusta kilpikonnia, piis, mä oon hyvä mies Mario, jotenkin silleen. Mutta niin, mä taas eksyn ihan helvetisti. Siis se on niin jännä asia, mitä ihmisen aivot toimii, että ne tekee videon, ne saa siihen paljon hyvää kommenttia. Mut siellä ei ihan oikeesti tarvi olla kuin muutama semmonen negatiivinen kommentti, niin se voi romuttaa täysin sun oman pikku mentaliteetin. Asia, mihin sä oot käyttänyt vitusti aikaa. Sit siellä on joku, joka rutisee jostain aivan mitättömästä asiasta. Niin silloin ne pöydät flippailee ja silloin se mielihalu, motivaatio, se katoo täysin. Joku ihminen joskus sanoi, joku opettaja jossain koulussa, luokassa, oppitunnilla, mikä ikinä olikaan, en voi tähän hätään muistaa sitä, mutta se sanoi, että jos joku ihminen on vaikka käynyt koko elämässä jossain kaupassa, ja se saa siellä todella töykeetä ja todella negatiivista palautetta, tai niinku se myyjä on vaikka ihan vitun töykeä, niin se ihminen muistaa sen todella, todella, todella pitkän ajan. Että se oli joku 100 kertaa sen ihmisen pitää käydä siinä kaupassa, taas ja kokea niin kuin hyvää palvelua ennen kuin se pystyy unohtaa sen negatiivisen asian. Vaikka se olisi koko elämänsä ajan käynyt siinä kaupassa, sillä on aina ollut semmoinen niin kuin hyvä, lämmin, positiivinen fiilis niistä kassaihmistä ja niistä työntekijöistä, mutta se yksi kerta, se voi pilata kaiken. Se ei välttämättä enää ikinä palaa siihen kauppaan, vaan menee naapurin kauppaan. Se on jännä juttu, miten yksi negatiivinen kommentti voi muuttaa kaiken. Et sulla on 100 kommenttia, mitkä on niinku silleen, että jes, sä oot paras, jes, tää on loistavaa kamaa. Ja siellä on se yksi, joka nillittää jostain niin mitättömästä asiasta. Älä tee tämmösiä videoita, vaan tee semmosia videoita, mistä minä tykkään. Niin se voi vittu muuttaa kaiken. Se on sitä. Se on hullu homma. Se on vaan pääsisäinen asia, siitä pitäisi päästä eroon. Ja yksi niinku parhain tapa sit päästä eroon lukematta kommentteja, mutta mun mielestä se on väärä tapa suhtautua siihen. Se on semmoinen, että suljetaan silmät ongelmalta. Ongelmat pitäisi kohdata eikä niinku haudata sen helpomman kaavan mukaan. Koska yleensä helppo ratkaisu on väärä ratkaisu. Vähän niin kuin parisuhteessa. Jos sulla on semmoinen tilanne, että sun mielestä se juttu ei toimi. Sun mielestä se ei toimi yhtään. Helpoin ratkaisu olisi jatkaa sitä. Koska silloin sun ei tarvi kokea sitä paskamyrskyä, että sä pistät välit poikki. Et jos on semmonen, että sä pystyt olla siinä suhteessa, mutta se ei vaan toimi, niin helpoin ratkaisu on se, että sä jatkat sitä. Ja vaikea ratkaisu on se, että sä lopetat sen. Helpoin on väärä ja vaikein on oikea. Koska minkä takia olla, jos sä tiedät, että se ei toimi. Näin se menee. Mutta mulla oli vielä joku asia, mistä mun piti jutella. Se on monesti, se voi olla, että joilta ihmisiltä unohtuu se, että mekin ollaan vaan ihmisiä. Että me ei olla niitä superjulkiksia, mille saa sanoa ihan mitä tahansa ja miltä saa odottaa ihan mitä tahansa. Se, että jos sä tykkäät vaan jostain tietynlaisista videoista, niin totta kai sulla on oikeus sanoa siitä, että sori nyt vaan, mutta nämä sun muut videot on paskoja, mä tykkään vaan tästä jutusta, mutta sulla ei ole oikeutta käskeä sitä YouTubettajaa tekemään vaan sellaisia videoita, mistä sä tykkäät. Sulla on itellä oikeus katsoa vaan ne videot, mistä sä tykkäät, jättää kaikki muut katsomatta. Eli vähän niinku siis videoiden teko. Mä voisin vertaa sitä siihen, että sulla on helvetin iso laatikollinen legoja. Siellä on eri värisiä, eri kokoisia, erilaisia palasia legoja.
niin minkä takia sä tekisit aina semmosia ihan täsmälleen samanlaisia taloja? Kerto toisessa jälkeen, kun sä olet rakentaa Legoa, sä tekisit aina just saman muotin mukaisia taloja. Totta kai sä haluat tehdä erilaisia rakennelmia, koko ajan kehittää sitä sun systeemiä, tehdä entistä hienompia asioita niistä Legoista. Sama juttu, nämä Legot nyt kuvastaa niinku ideoita sun muita. Et sulla on niinku laatikollinen ideoita, mitä sä ammennat ja sit sä luot jotain. Et jos mä oon joskus alkanut tekemään jotain videosarjaa, missä mä teen jotain tietynlaista juttua, niin se ei tarkoita sitä, että mä haluaisin tehdä pelkästään ja ainoastaan semmosia juttuja, koska mulla on käytettävissä helvetinmoinen loota ideoita. Mä haluan totta kai, että siinä hommassa pysyy mielenkiinto just mullakin. Mä haluan tehdä kaiken näköisiä videoita, enkä pelkästään niinku semmoista, mihin mä oon kangistunut. Vähän niin kuin, että tää kanava on ollut aina oikeastaan tämmönen. Alun perin tää kanava piti olla silloin, kun mä tein sen ensimmäisen putken, että tänne tulee ihan mitä vaan. Jos joskus mä en vaikka keksi jotain sanomista, niin tulee vaikka tai mä kuvaan vaikka seinää. Mä tein toka video täällä kanavalle, se slow-mo-video. Ja se jo tuntui, että sekin sai semmoista paskamyrskyä aikaa, että hei, tää ei ollutkaan mikään vlogi. Ja sit kun mä tein ton tommosen jump cut-videon, mitä mä rakastin tehdä? Mä rakastin tehdä, tossa tuli joku kuukausi jotain sitten se keltainen apina varastaa mun rahoja, vaan mikä sen title olikaan. Niin siihen tuli hirveästi, tää ei ole yhtään sun tyylle. Mä en tykkää katsoa tämmösiä videoita, kun tää on niin nopeasti leikattu. Mä tykkään, että sä puhut pitkiä asioita. Niin olisiko käynyt mielessä se, että mä rakastin tehdä sitä. Mä rakastan tehdä näitäkin vlogia, mutta mä rakastin tehdä myös semmosen vlogi. Niin mä oon nyt ajatellut, että kun mulla on se Petri Himmeä kanava, youtube.com/Himmeä, niin mä alan sinne tekemään semmosia niinku nopeasti leikattuja, todella huumoripitoisia vlogeja, mitä ikinä ne onkaan. Ja pidän tämän kanavan tämmösenä puritaanisena. Nyt puhutaan paljon, leikataan sieltä täältä, tyyppisiä vlogeja. Mä oon sentään semmonen ihminen, kaikki saattaa nauraa mulle, että vittu mulla on niinku YouTube-tyypeistä eniten kanavia. On Jumalat Nesretkuu, on Himsvlogsia, on Himmeä, on Pelimurusta, on 3VAta, on Riippumattoministerejä. Törkeä määrä kanavia. Mut kun mä ajattelen sitä mun katsojakuntaa, että ne ei välttämättä, jos ne olisi kaikki samalla kanavalla, niin siellä olisi hirveä kahlaaminen, että katsoo, jos mä tykkään vaikka vaan pelivideoista, sun ei tarvii kahlata niinku tuhansia sivuja vlogeja, että sä löydät niitä pelivideoita. Niin sen takia mä tykkään ripotella tolleen. Ja kun tää kanava on ollut tämmöstä niinku, että nyt puhutaan paljon ja nyt puhutaan pitkään ja nyt on pitkiä videoita ja nyt on vähän leikkauksia, niin sitten ne ihmiset, jotka on tottunut semmoiseen, niin ne ei välttämättä halua, että sinne tulee semmosia niinku 5 minuutin video, missä on 175 leikkausta. Niin tää on vaan, sen takia mulla on paljon kanavia, koska mä ajattelen teitä ja mä rakastan teitä ja mä haluan kaikkea parasta teille. Te voitte just mennä ite niille kanaville, mistä te tykkäätte, jättää ne kanavat pois, mistä te ette tykkää. Peace out, mä lähden nyt menee täältä, mä oon jurissut niin paljon ja niin pitkään. Ja mulla on törkeä kuuma, koska täällä on hieno lämmin päivä. Kesä on vihdoinkin tullut ja mä oon fiiliksi. Mulla on enää 2 viikkoa duunia, sit mulla alkaa kesäloma. Mä oon niin fiiliksi, voitteko te kuvitella. Mut hei, yo, dudes and dudettes, se on nyt. Peace out and helvetisti lovea kaikille.